Rakkautta et anarkia on Suomen suurin elokuvafestivaali. Tavallisena vuonna meillä käy noin 60 000 kävijää. R-tän suosion salaisuus on varmasti siinä, että meidän tosi runsassa ohjelmistossa suurin osa elokuvista on sellaisia, joita ei missään muualla Suomessa voi valkokankaalla nähdä. Rakkautta et anarkia järjestetään tänä vuonna 33. kerran ja R-tän ydin on kaikki nämä vuodet pysynyt samana, eli ohjelmistossa nähdään rohkeinta, rajoja rikkovaa, uutta luovaa, ajatuksia herättävää elokuvaa kaikkialta maailmassa. R-tän ohjelmistossa on tänäkin vuonna olennaista korkea taiteellinen taso ja tarinoiden ja äänten moninaisuus. Toivotamme kaikki löytöretkelle elokuvaan.